vuorossa tämä lasten lahja isille. Tulkaa tapsaamaan Kreikka. Tapsalle ja Makelle. Tervetuloa eturiviin istumaan. Esitys alkaa. Tänne Olli pyysi, että tänne kaikki. Tuolla voi käydä hakemassa, jos haluaa itsekin. Esitys kestää noin. Tämä esityksen nimi on Matoja ja sankareita. Mato! Eräässä pienessä kylässä eräänä kauniina päivänä pienet maksut leikkivät. Heillä ei ollut aavistustakaan, mitä oli tapahtunut. Viereisessä talossa asui salaperäinen tohtori Pitsidi Dippel. Hän oli juuri saanut valmiiksi suurennusseerumin. Mitä hän aikoi käyttää Afrikan lasten hyväksi? Hän testasi suurennusseerumia mahti pieneen matoseen. Se kasvoi odotusten mukaisesti isoksi, mutta siinä tuli mukana sivuvaikutuksia. Ne olivat, siitä tuli pahaa. Se sai telekineettisiä voimia. Ja kaikista pahin, sille kasvoi hiukset. Nyt se näköitti Pitsidi Dippelin lähimuksellään ja lähti kaupungille tekemään pahoja. Lapset leikkivät kaupungilla. Matoiset isoi lapset. Olette minun nannasi. Kaivakaa kuoppa. Teidän avullanne minä kaivan kuopan maan keskipisteeseen, jolloin maailma tuhoutuu. No niin, nyt se Mato sukelsi tuohon kuoppaan, joka tuossa on. Niin se Mato sukelsi sinne kuoppaan ja söi aivan. Sitten kuvioon astui selvitti Seppo Hiro. Onpa iso kuoppa. Mikä siinä oli? Onko lapsille kateessa? Ovat. Ja se koko maassa lapsille kateessa? Tää saattaa olla vakavaa. Todella vakavaa. Tämä on näytelmä. Juuri sinua etsi. Sillä kun kuitenkin suurennusseurun pienen matoseen. Niin? Siitä oli iso liikunti, mutta sai sivuvaikutuksen. Nyt meni pieleen. Haluaisitko tietää mitä ne oli? No. Siitä tuli paha. Ja se sai telepaattisia kykyjä. Ja kaikki. Sille kasvoi hiukset. Kippikatos. Nyt keksi! Minä keksin sinut! Tuli kaupungille heti sisällä kaivoi heidän kanssaan kuopan maahan. Ja kun se kaivautumaan, niin sitten se voi sieltä käsin räjäyttää. aika hyvä juttu. Ei oo se huono juttu. Ai jaa. Minä keksin. Minä voin tehdä semmosen kyllä onnistuu maton. Kyllä voi jokin madon Suomesta. Joo. Joo, hyvä idea. Niin. Joo. Kaivetaan.
Pyystä meitä matongella. Nopeammin. Maan pinnalla kalan luona. Ei täällä ongella tuu mitään. Voihan räkä. Apua ja... Ai, nyt jää taas. Ei! Nyt! Meidän on keksittävä jokin muu keino maan pelastamiseksi. Minä tiedän. Entä jos tekisimme aluksen, jolla voi kaulautua maan ytimeen ja tuhota madon ja pelastaa lapset? Hyvä ajatus. Miten se tehtäisiin? Sinä rakennat, sinä teet koristeet ja minä voin laiskotella. Okei. Jos minä laiskotella, minä voin ohjata. Välitauko pienoinen. Se on aina iloinen. Välitauko pienoinen. Hei hei. On iloinen. Välitauko. Välitauko. Välitauko on iloinen. Välitauko on iloinen. He rakentivat masiinan, jolla pääsee. Sehän se ohjaaja viihtyy. Laiskalla vähän hätää. Sieltä! Ohjaamohan. Niin. Ei. Oletteko valmiita lähtemään maan ytimeen? Ehkä. Aika pieni selvi mukana. Entä maanalaispuut? Pää unohtu! Siis päässä. Hyvä. Lähdemme maan ytimeen. Matka kestää 3 tuntia. Tai siis 3 päivää. Niin, 3 päivää siis. No, pieni ero. Pieni ero. 3, 2, 1. Tämä hyttyy liikaa. 3 päivän päästä. Tää hyttyy vähän. Ei me olla istuttu tässä 3 tuntia. Katso, täällä se mato! 3 päivää. Avaru maanalaispuut päälle. Meni. No niin, nyt Pää ei mahu. Siellä päin. Ais. No niin, mato jahtiin. Yay! If they're safe, we'll walk in. Everybody is happy, all things go away. And everybody is happy, all the bad things they go away. La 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 la. Jatkuu. Laitetaan. Vielä 20 kilometriä. Me tulimme pelastamaan lapset ja Me tulimme pelastamaan lapset. Me tulimme pelastamaan lapset. Tulla. Kyllä. Maistapa tätä. No. Älä paljon maksaa. Ei tule. Kuka se maksaa? 3 lasta ja 1 mato. Ja se yksi mato maistaa. Saa vielä maistaa. Tunne vaikka koko keppi.
Ai. Jatkuu. Nyt. No niin. Sä näet mitään hienoa maisemaa. 3 päivää kestää. Hei, tiedätkö minun superpensa, jolla pääsemme huijauksessa maan pinnalla. Laita takki. Kiitos. Laita takki. Huijauksessa varmaan pari sekuntia kestää. 3, 2, 1. Tää maapinta. Älä pinnalla. Näin voidaan purkaa tää laite. Purkaa yksi. Yritä vaan. Nämä tekee niitä ranskalaisia. Kolmekin ranskalaista. Ja se on vaan. Tossa. Ai niin 3. Paljon nää halutaan? Ei löytynyt kuin 30. Okei, 3. Pappa painaa nyt hanski. Auki. Kolme litraa hilloa. Teet Guinnessin ennätyskirjan justiinsa ennätys. Mitäs lopuksi leikin siellä pieni pyörii? Tän niin hauska. Joo. Joo. Kennykka. Ketjukka. Toivottavasti se mato ei tuu syömään taas tän kohteen. Lapsen sydämeni, sormet sanoo so. Kengät sanoo klik. Mitähän me nyt tehdään? Lähdetäänkö kotiin? Kai. Päivää. Nonni. Kuka tän? Turmesta. Olen 3. En mä näyttänyt pari kertaa sun tiskarilta. Ei vähän. Sä otit itse. Saatte. Maailman pelastusmitali. Wow. Keksiä dippi. Maailman pelastusmitali. Pikku Ama Leena. Maailman pelastusmitali. Amandalle. Maailman pelastusmitali. Pikku Evelinalle. Maailman pelastusmitali. Sheriffi Seppo Hiro. Maailman pelastusmitali. Tässä se on. Kumpo. Onko siinä mitään? Kultamitali tai mikä se on? Ei se kun pikkuinen pilaisia. Mummo. Näettekö te sitä? Mummo, mikä on nimenne? No. En mä muista itsekään. Se oli vissi joku. Tippuks se? Oli Irmeli-mummo vai joku sinne päin. Irmeli-mummo. Maailman pelastusmitali. Ja olisi eräs toinen pyytä. Ei kai se möhkömäha elefantti. Kyllä! Heille pitäisi valmistaa 100 miljoonia tuhansia ranskaa. Saat siitä. Ja sitten saatte rahaa niitä ranskaa. Ne painaa enemmän, mitä se 30 kiloa se. Kyllä saa. Mutta tulkaa nyt. Tasku. Tippu haus. Tippu kyllä haus. Rivin. Asento. Asento. Maamme puolesta. Kiitos. Paljon onnea vaan, paljon onnea. Paljon onnea vaan. Onnea. 120 vuotta 6 päivää.